Terve YouTube! Tänään tein mieheni syntymäpäivän lahjaksi suomalaista ruokaa. Oletko koskaan maistanut suomalaista ruokaa? Perinteisenä suomalaisena ruokana on lihapullia ja lohikeittoja. Ja tänään teen makaronilaatikkoa ja pyttipannua. Resepti on yksinkertainen. Sekoita makaronilaatikon hyvin kypset makaronisuolalla, piipurilla ja sipulilla. Paista naudanliha kanssa. Lisää muna ja maitoa ja kypsennä avoimesti. Voit lisätä juustoa haluamallasi tavalla. Mieheni oli innoissaan sitä, että hänen talossa haisi suomalaiselta ruokalta, joten hän otti sen ketchupin kanssa. Seuraavaksi tein pyttipannua. Paista hienonnetut perunat ja sipulit pannulla. Lisää sitten makara ja paista ne. Ja siinä se. Jos ei ole maustettu, lisää suolaa ja pippulia. Nyt se on tehty. Se oli helpompaa kuin luulin, mutta mieheni sanoi, että se oli herkullista ja jatkoi sen suomista. Seuraavana päivänä pari Suomesta ja Koreasta tuli käymään ja he sanoivat, että se muistuttaa minua Suomesta ja nauttivat ruoasta. Jos sinulla on perhettä tai ystävä ulkomailta, mielestäni olisi hyvä idea kokeilla tuon maan ruokaa. Se juttuu sitä, että voit ymmärtää maan kulttuuria enemmän ja ennen kaikkea se sisältää enemmän syytäntä niille, jotka ovat arvokkaita.
Kiitos.